Zombien hirmutyöt. Ja tämä ei ole minun käsialani. Vihdoinkin kaikki meni hyvin. Mestariteokseni on vihdoinkin vanha. No niin, nyt sä voisit varastaa tältä tytöltä meikät. No niin, tässä sulla tää lappupaikka. Helppoa. Morjesta kaupan myyjä. Mitä sä tarkoitat tolla? Minä varastan nämä meikit tästä. Moikka vaan! Ole hyvä. Häh? Mitä nää on? Kiitos. Mitä? Voi ei, petit minut. No niin, pöllyttää tuli hampari. Voi mahtava keksintöni, pytyt minut jälleen. Meluaisitko sinä vaikka kirjastossa, se olisi hyvä juttu. Mitä? Hei Kilpikonen, menepäs tuonne. Selvä. Meneekö suunnitelma niin kuin pitää? Se petti minut viimeisen kerran. Aha, tuohon hänet minun viimeisellä laitteellani. Mitä sinä aiot tehdä? Tästä. Apua! Älä! Vai te tulitte sitten tota kautta? No mä tulin tosta takaovesta, kun se oli auki. Muu. Mitä te teette? Saatte katua. Olen ELÄIN:n erikoisagentti. Nyt minä ammun sinut. Muu. Ei, apua! Perään! Et pääse minulta koskaan karkuun. Apua! Ei noin vaan voi tehdä. Me joudumme markkinaan ihan kamalaa. Hyi. Hyvää työtä, pojat. Kiitos, muu. Nyt juhlitaan! Ai niin, mitä sille zombille tapahtui?